Morjens vaan. Vanhuus. Joko iski vanhuus? väsyytkö ainaiseen tanhuus? Älä ala vaan nuorten tanssia, tai tarvitaan ambulanssia. Ota kaikki auttavat pillerit, liian rajuja sun luettavakses on jo millerit. Älä ole joka paikassa hollilla, on sun testosteronisi kuin nollilla. Istu, ota rauhassa. Katso elämässä nauhassa. Sulje silmäsi ja potkaise. Koko olosi kerralla hotkaise. Ja tämä tuli mieleen, kun kun mä olen 67 ja enkä millään pahalla, mutta mua nimitettiin yhdessä palautteessa vanhukseksi ja taitaa olla aika yleistä, että kukaan ei äkkiä myönnä olevansa vanhus. Olehan mä eläkkeellä ja tästä löytyy pientä tutkittua tietoakin, se nyt on tosiaan Studio 55, mutta katsotaan mitä siinä sanottiin. Joo, pienen pätkän tästä tekstistä uskaltaa lukea ilman tekijänoikeusrikkomuksia. Tämä on siis Studio 55.fi-sivustolta. Kyselyyn vastasi 3000 henkilöä ja heidän mielestään keskimääräinen vanhan henkilön ikä on 68. Huhhuh, mä olen tosiaan 67. Eri ikäluokat antavat kuitenkin hyvin erilaisia vastauksia yli puolet alle kolmekymppisestä sanoi, että 60-vuotias on vanha. Keski-ikäisten mielestä ihmistä voi sanoa vanhaksi, kun tämä on lähemmäs 70. Hmm. Että tämmöistä, tätä voi joku miettiä ja vaikka kommentoidakin, että on tässä sitten vanha vanhus tai harmaa panteri tai seniori, Harmaa pantteerikin, aika naurettava ilmaisu. Niin, niin pääasia, että on tyytyväinen oloonsa ja on kiva olla. Hmm. Mulla on kiva olla, vaikka olenkin tapellut yhden sivuston kanssa tässä vaimon kanssa. Ei päästä sisälle millään. Salasana antaa vaihtaa, mutta sitten väittää, että se on väärä. <tuh> Jos mä olenkin vanha, enkä ymmärrä.